tätä tekee heittäen kun karaan pitiin ilmaan. What? Wow. Mitä vittua tää on? Vitu hullu. Juu, captura sen aluksen. Tää algoritmi on. Joo. Molemmat tää. Kato tää. Se oli keskellä. Uuttista vitun hyvä. Mä oon tehnyt tolleen ennen varmaan. Uutin mikä Silver ei kuulu. Silveri. Ai moi. Miks mun äijä avas suun? MI6, you are cleared hot. Kato kiinni. Hui! Kuma! En mä tiedä, ei. Holy shit, mitä huono. Damn, mitä ampu. Mulla on vaan kattu mieli. Kotfi, mä lupaan. Sitten vaikuttaa. Ei ollutkaan. Mulla mä täällä siinä on toinenkin. Nice. Good job, CIA. Keep that up and we get to go home. Ei jätä reisää. Rämpi tietysti vaihtotatti. Saattaa se duakolla pelata. Juu, famas tulille. Onko kultate? Mikä vaivaa taivasta? Mikä vaivaa huutista? Ei vaivaa mikään. Huutista! Yksivärinen taivas. Osaan tuo voi voinut paremmin mennä. Huutis mä saan kaikki levelut ykkösestä asti. Niin tässä ekan pelin aikana, eli ykkösestä 15 tuli just levelut. Mut se marretti tänne, meis vähän kollan vetää sitä heti. Missä ne eli? Tää on tämmöset. Tää pitutti mua uskomattomasti. Lensi toi yksi. Älä viitti. Oho, tikkasin Jeesusen pitkän tsempiksi. Niin, tässä tullaan ykkösestä miljoonaan levin. Putsetko. Tulee. Kuulista on 19 leveliä instata. Nyt ei ollut onneksi. Limppu, ei kun lipas. Niin se. Close the game. Taas, miten voi saada kaks play of the game yhteen peliin. Oliko paperihelttiä, kun tehtiin Black Ops 2? Eikä ollu. Korkeintaan kuin crossbow vielä teki, mutta siitä ei sen enempää. Kato! Tää näyttää jumalauta. Tää vittu oli, en mä tajun, että se oli mun play of the game. Skin näyttää hyvä. Meh, nice meni. Suutti. No niin tulee level uppia vähän vitusti taas. Just tolleen. Ja 24 sieltä. Box B. Ai, tuliko play-off?
Vitut, kato, execution defeat ruudussa. Täällä on joku 40 minuutin molotovi, mä ehdin flänkkää sen saa. Siellä pyöri häpi. Ihan vittu. Vitun KSP, puol HP. Meni oikein. Nice. Never doubted you for a minute, MI6. Huutit vaan venasin sen siihen.